hiljaa nyt! Noniin, morjesta vaan kaikille, se on Pets täällä. Ja nyt pelataan Hunger Gamesia kautta Survival Gamesia. Yksin. Joo, kyllä mä tiedän. Tonne noin mennään suoraan takkeen. Koska mä sain eilen sen timanttitestpleitin sieltä, niin ei sitä oo poistettu tietääkseni ainakaan vielä. Niinku joku kävi kommentoimassa mun kommentteihin, että se on poistettu sieltä. Joo, aika paskat kamat tuli. Toi oli luutattu, joku näköjään käyttää chest looteria, koska tai ellei siellä ollut vähän kamaa. Niin, sitten. Joku tietää myös ton paikan. Tossa oli muuten chesti, joka on luutattu. Joo, ihan varmaan täällä on joku chest looteri, koska ei kukaan noin nopeasti suunnilleen edes luuttaa chestiä. Mä haluan ottaa aseen ensimmäisenä. Joo, tää peli on mennyt ihan päin persettä, koska ei oo asetta. Tää on jo nyt mennyt päin persettä. Koska joku saa nyt sen sieltä sen timantti chestplatein. Ihan varmaan saa. Nyt mä juoksen näkki sinne. Nyt on ase ja hyvät kamat, ihan ok kamat. Kypärä on siihen nois kyllä. Mä jään tähän näin niinku venaamaan. Oho! Joo, mitä ihmettä, miksi mä en osunut nyt taas? Ui hitto. Oh shit. Joku ihan tossa ulkopuolella. Ehkä. Tästä mä vaan juoksen tänne ja laitan tollasen. No vittu, ei edes mennyt. Tollasen. Ja vaikka tollasen pihvin. Onko? Ei, no ei tietenkään oo tällaista chestiä. GG. Oho, miksi mä teen non? Onni GG. Oi. Syytetteinköhän mua häksiks? Häksiks? Mun piti tänään kuvata habanero-haasta, mutta en sitä kuvannut sen takia, että menin syömään etukäteen sellaisen ja ei enää viittinyt syö. Mistä sä nyt tulit? Mitä Iron miekka? What the fuck? Eikö älä avaa sitä chestiä nyt, saatana? Kamaat sieltä, Sharpness 1. Joo, heippa! Ajattelin kyllä lähteä karkuun niinku pikkasen. Terve. En oo jäämässä tohon kyllä. Ui hitto. Enchantettu Iron miekka. Aika epin juttu. Ai saatana. Toi muuten sattuu oikeesti. Joku käytti sen jutun. Eiku mitä? Noin. Noin päin. Paremmin. Ehkä. Jopa. No skeletoneja. Oh shit. Pitäis mennä tuon selkään ehkä. Vittu joo, en mä tätä Miksi tää syö? Joo. Äkkiä. Ammo jotain hyvää kamaa. Noni. Avaa se!
Boom! Ai saatana. Saiko se kaikki? Sai. Vitun homo. Silloin timanttimiekka, no voi helvetti. Joo, sori kiroilu. On tarkoitus kiroilla. Nyt se kuolee. RIP. Tosta syö vähän ruokaa ja... Tää on matka. Joo, se on RIP. RIP. Rippe no Roonis. Noni, meikä sai kaikki hyvät kamat ehkä. Siellä on toiset Iron housut. Nonni, ei kiinnosta. Paitsi että toi chestplate ehkä kiinnostaa jopa vähän. Protection 1. Kiitos. Nyt on kiires, mä ajoin ensin Timomiak. Kerkäänkö 30 sekunnissa? Kombo. Oh shit. 28 sekuntia. Pillukarva. Tulee nimittäin kiire, jos ajan. Kerätään enchanttaa Timomiak. Kyllä mä ehkä kerkään. Hyvällä turilla. Läski. Sharpness 1. Nyt on OP. Protection 1. Äkkiä se 1 levulle nyt. Sinne jäi Iron housut, saatana. GG. Nyt kyllä vituttaa vähän. Antaa noitten fightata ensin. Ei, kyllä mä nyt kaukana pysyn susta. Koska ne aerohousut on vittu perseessä. Eiku, pysy kaukana musta, mä en nyt halua fightata, mä oon lovi. Hyvä te fighttaatte ensin. Good. Mulla on bavi, jos joku tulee lähellekin. Okei, joo, ei tuu. Eikö mitä? Sitten sulla on joku... Tai ihme teidän teitä nyt. Mulla ei oo harmi. Vittu. Et nyt yhtään tuu sieltä. Rektataan toi yhdessä toi tyyppi. Ai etkö halu? Moikka! Ei sit. Vittu kun... Mä haluun joutuu niinku kohteeksi tässä. Koska mulla on sellaiset huonot kamat. Hehehe. Oliko nyt hyvä? Kysymysmerkki, mitä? Tuntuu vähän epäilyttävä jätkä. Boom! Headshot. Missä vitussa se on? Tossa. Ei sitten. Boom! Otti vähän rajasta damagea. Elää jaksaa. No ei sitten. Kiitos arrovista. Boom! Rekt. Onkohan sillä arvet? Noniin. Ai saatana. Saatana vittu tohon jää. Vittu mä en osaa edes povata enää. GG. GG. Meikä voitti. Elikkä joo tosiaan, muistakaa tilata ja kommentoida peliehdotukset. Ja eiku kommentoida mitä piditte videosta. Joo. Moro. RIP Iron House.